No niin, moro. Mä tiedän, että pitäisi palaa 21.6. takaisin, mutta no, mä kun en oo vloggaaja, mutta silti mua kiinnosti tehdä tää haaste, että 3 asiaa, mitkä vituttaa. Niin lähinnä, niin no, en mä nyt turhaa paskaa tässä rupea jauhaa, niin niin. No mua ensinnäkin vituttaa semmoiset ihmiset, mitkä vittu on niin saatana, ei oo omatoimisia, siis uussavuttomat, onko ne uussavuttomia ihmisiä, on ne kai. Semmoisia vitu, mitkä saatana kysyy joka asiaa apua ja kaikkea, kun ne itse pysty niinku suorittaa sitä asiaa. Tai silleen vaikka ne osais sen asian, niin silti ne niinku vittu pyytää apua siihen. On ihan perseestä semmoset ihmiset. Sitten se kolmas asia on sitten äkkiritty ihmisiä, että semmoista ihmiset vituttaa, mitkä haukkuu itteensä vittu rumaksi läskiksi pääpäivää, vaikka ne ei oo. Ehkä ne hakee huomiota tai jotain. Se on kyllä niin anaalista kuin ollaan. Ja voi vittu niin saa pään kiehumaan, että sanot, että et saa lihava ja kaikkea. Sitten mä vittu. Vituttaa sellainen. Ja niin. Sitten kolmas asia, en mä tiedä oikein. Sitten mä tietenkin ihmiset, mitkä, no tää on yksi, ai saatana, kun tiputaan, niin, semmoiset ihmiset, mitkä no vittu, ei tuu sitä sanaa ulos, saatana, vittu, miksi mä en muista sitä sanaa, miksi mä en muista sitä, vittu, auttakaa nyt, auttakaa. Perkeä mä tuun kohtaan. Joo, no niin nyt mä muistan. Niin semmoiset ihmiset, mitkä niinku, no saa vaikka otalaikeinen tai ihan sama saat kuukausirahaa, viikkorahaa, niin sen tuhlaisi saman tien johonkin paskaa. Niin ja sit sen jälkeen kun sulla on rahaa, niin ne koko ajan, vittu, pummii sulta koko ajan vittu rahaa tai ostaa mulle jotain tällä. Se on niin vituttavaa. Itse kohdistu siihen, että mulla on rahaa, mutta kaverit pummaa multa. Että se on kyllä niin perseestä, ei mullakaan aina rahaa, mutta ja itekin kyllä sorrun siihen joskus, mutta suurimmin osa kun mulla on rahaa, niin kyllä noi kaverit vähän pummii ja se vittu vituttaa. Suoraan sanottua, vois hankkia omat rahat saatana, niin millä ne vittu elää, perkele. Niin, elikkä eka oli uusavuttavat ihmiset, toka oli sellaiset, jotka haukkuu itteensä ja oikein ottaa huomioon sillä, että tää kolmas on niinku rahattomat kaverit lähinnä. Että ne vituttaa mua. Ei pienet asiat vituttaa, mutta vituttaa kumminkin. Mä kuittaan tähän, moro.